19. Kelaa. Pelaalin paskin. Muistapa bro. Sitä päivää tulevaisuudessa. Muista se päivä, kun me ollaan 19 ja mä oon tietysti 18. Ja me puhutaan tämmöstä, että joo, muistatko silloin kun oltiin vielä 12 ja 14 ja oltiin kukaama niin vanhoja. Nyt me ollaan oikeesti vanhoja. Niin voi olla paskahousia. Niin. Työttömiä hamoja. Penaali paskimpia kyniä. Ei jollain terävimpiä ollenkaan. Ei oo terää ollenkaan.